mä voisin mennä sitä ratsastamaan Andella, kun mä en ole pitkään aikaan mennyt sillä. En mä varmaan varusteita tarvitse. Täällä olikin portti. Mä en muista, että tässä oli portti. Noin, X. Iik! Ande, älä! Mitä? Voi Ande. No niin, ei sua tarvitse häiritä, kun sä oot aika siisti. Olipa hyvä maasto. Ai moikka, Elli. Moi. Onko sun vieläkin se kokeilelka Ande? Joo. Oikeesti. Sun kannattaa niinku myydä se, kun sä tulet niinku päivä päivältä liian pitkäksi sille. En mä halua myydä sitä. No antaisit vaikka sen Juusolle ylläpitoon. Hän tunnet Juuson tosi hyvin. No niin kyllä tunnen. Juusohan on tossa mun vieressä. Hei Juuso, haluaisitko sä Anden ylläpito niinku agility käyttöön? No miks en? Okei. Mä maksan sulle 250. Okei, käy. Ande luo. Mitä? Ande! Ei, se ei oo sun oma. No kiitos. Mä voisin vaikka katsoa, jos mä voisin ostaa uuden hevan. Okei, joo. Anni, mä annoin ton Anden Juusolle ylläpitoon niinku agility-käyttöön. Niin mä menen kattoo löydänkö mä uutta hevosta. Okei, sehän käy, mutta maksathan kaikki ne verot ja ne. Joo, ei sen tarvitse olla tallissa, vaan laitsalla. Ja talvisinkin mä opetan sen siihen. No okei, sä voit mennä kattoo. Joo. Siinä. Aika villi. No, nyt mä koiratsastan sua. Aattele, nyt se on mun oma. Ai moikka Elli. Mä aion ostaa Anden. Mut kun en mä haluu. No tossa rahat. Sä saat taluttaa sen trailerin. Mä menen ottaa trailerin. No niin, nyt mä avaan tän, niin tuu kohta sitten tänne. Joo. Traileri on valmis. Joo.
No niin, traileri kiinni. Hei hei, rakas Anneliisa. No niin, lähtetäänpäs. Nyt mä menen kattoo kyllä, missä Andi on. Jos Juuso on kohdellut sitä huonosti, nyt sitten tulee turpiin sille tyhmälle noitaakalle. Missä Andi on? Se on tuolla trailerissa. Miksi se on siellä trailerissa? Se on se karsina. Mitä? Voin avata sen sulle. Onpa se laiha. Onko se edes antanut sille yhtään ruokaa? No on mä vähän sille heinää antanut. Tajuutko mitä toi on? Hevonen kuolee. Kuolee? Kuolee. Niin, kuolee. Oot iloinen, kun mä en lähettänyt sulle eläinsuojelu yhdistystä sun perään, mutta mä aion vielä joskus ehkä tehdä sen. Mennään. Sitten mulla oli kaksi ihanaa hevosta.